Onks kasvovesi hukkaan heitettyä rahaa? Sehän on vaan vettä. Mitä ihmettä se pystyisi tekemään sun iholle? Lyhyt vastaus, et heitä rahaa hukkaan. Englanniksi meillä on 2 sanaa, hydrating ja moisturizing, ja nämä kääntyy suomeksi kosteuttava. Sun iho tarvii molempia. Vesikosteutusta, jota se saa esimerkiksi kasvovedestä, ja suojaa, joka auttaa säilyttämään sen kosteuden sun iholla, esimerkiksi kasvoöljy. Ilman kasvovettä sun iho on kuin kuiva sieni, eikä se ime muita tuotteita kunnolla. Ja sen takia sä käytät kasvovettä, että se auttaa muita tuotteita imeytymään sun ihoon paremmin ja auttaa myös tasapainottamaan sun ihon pH:ta esim. Vesipesun jälkeen. Ja mikä parasta, kasvovesi aloittaa jo sun ihonhoitorutiinin ja oikein valittu kasvovesi auttaa esimerkiksi rauhoittamaan, tasapainottaa sun ihoa ja vähentää esimerkiksi punotusta. Jos sulla ei ole vielä käytössä kasvovettä tai et ole löytänyt sopivaa, jätä mulle kommentti ja mä autan sua löytää sopivan.